Odota hetki. Rukoillaan. Taivaan Isä, mä kiitän sinua tästä henkilöstä, joka pysähtyi hetkeksi. Mä pyydän, että taivaan Isä, sä jäät häntä siunaamaan. Annat hänelle anteeksi kaikesta synneistä ja heikouksista. Herra, mä rukoilen, että sä annat hänelle voimia Jeesuksen Kristuksen nimessä. Täytät häntä ilolla ja Herra, siunaat häntä. Kuljet hänen edellä ja johdatat, varjelet häntä kaikesta pahasta, että mikä paha ei saa tulla lähelle. Herra, ole hänen kanssaan kaiken kaikessa, hänen perheensä kanssa kaiken kaikessa. Ja taivaan Isä, me pyydämme, että tässäkin päivässä, tässäkin illassa saamme nähdä sun hyvyyttä. Mä rukoilen, että sä pysyt hänen elämässään kaiken kaikessa Jeesuksen Kristuksen nimessä. Aamen. Ja jos sulla on hetki vielä, ennen kuin sä scrollaan mut ohi, mä haluan lukea sulle yhden jaen, joka löytyy toinen kirje Timoteukselle, luku 2, jae 13. Jos olemme uskottomia, hän pysyy silti uskollisena, sillä omaa olemusta hän ei voi kieltää. Vaikka me olemme heikkoja välillä, vaikka me olemme uskottomia, vaikka me välillä löydämme itteemme sellaisissa tilanteissa, että me emme ole niin uskollisia kuin pitäisi olla, niin Jumala on silti uskollinen. Hän ei jätä meitä heti, kun me kaadumme ja rikomme häntä vastaan, vaan hän rakastaa meidät, nostaa meidät ylös, antaa meille voimia ja ohjaa meidät uudestaan ja kertoo meille niin, että älkää synnissä eläkö, vaan Jeesuksessa Kristuksessa. Mutta mä haluan sanoa sulle näin, sinä joka olet viime aikoina tehnyt jotain väärää tai ollut heikko jonkun asian suhteen, käänny Jeesuksen Kristuksen puoleen. Hän rakastaa sinua ja hän antaa anteeksi. Siunausta. Ensi kertaa.